hän on intensiivisiä sekä hyvässä että huonossa. Suru on valtavaa ja pahoinvointi on valtavaa. Rakkaus on suurta ja, ja tunteet on hyvin, hyvin vahvoja. Onhan se mahtavaa, että pystyy olemaan niin, niin kuin ajassa läsnä jollain tavalla. Mun mielestä... He ovat myös aika rehellisiä. He vaativat sellaista niin kuin rehellisyyttä, ja, ja aikuisilta etenkin. Ei välttämättä aina ehkä itseltään samalla tavalla, ehkä ajattelee sen vähän eri tavalla. Mutta, mutta mä luulen, että se sellainen mitä he odottaa aikuisilta, niin on monesti paljon enemmän kuin mitä he. Ja vaikka he itsekin rikkoo niitä sääntöjä, niin silti tavallaan se, että, että he arvostaa sitä, että on, on rehellinen ja avoin ja, ja elää niin kuin opettaa ja niin edellä. Että ne ristiriitaisuudet, niin he paljastaa kyllä aika nopeasti.